Bravo! Bravo pojat! Hieno. Ai kun taitava. Tulit vähän liian lähelle nyt kuules. Se haittaa. Mitä? Oliko vähän jännä? Oliko vähän jännä kuitenkin? Niin. Täällä sun kaveri. Sä et olekaan niin alkuli, kun mä luulin, että sä oot sitten. Ei se on niin. Sen pohtiva. Siinä on hyvä paikka. Oi, automaatti lähti käyntiin. Onko tässä just se kohta? Oi, siinä oli just se kohta. Lipsraps. Oot kyllä vähän kuoho. Onko se vähän kuoho? Oot nyt niin lähellä. Millaisia tämmöisiä supersenioreita oikein? Missä näitä on? Niin, no ne on täällä. Niin. Odottaa pääsyä kotiin. Hihihi. Joo.